elämä on toisinaan suurta draamaa. Yllättävät tilanteet kohtaavat meitä. Emme tiedä, mistä ne tulee ja mikä niiden tarkoitus on. Tänään vieraanani on Ari Lepistö. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Olet kertonut avoimesti, kuinka on ollut itsemurha-aikeetkin elämässäsi. Mitkä tämmöisiin mietteisiin johti? No, varmasti ne on ainakin mun elämän kohdalla ollut tämmöinen, no siinä missä mulla itsemurha-aikeet oli, silloin mä olin vankilassa. Aivan. Ja hyvin ahdistunut niin kuin siitä vankilaelämän jatkuvuudesta, että uudelleen ja uudelleen monia kertoja vankilaa, ja tämä oli 7. kerta, kun mä olin silloin joutunut vankilaan, ja se kaikki menneisyys ja kaikki väkivalta ja päihteet ja niiden seuraamukset, myös tämä vankila, ne sitten vei ihmisen niin ja mut semmoiseen toivottomaan tilanteeseen, että ei niin kuin tuntunut enää hyödylliseltä millään tavalla elää, että ei ollut mitään suunnitelmia tai toiveita kauheammin. Aivan. Pettymyksiä vaan. No mikä ihan kärjisti tilanteen? No semmoinen hyvin yksinkertaiselta tuntuva asia, että olin joutunut Turun vankilaan ensimmäistä kertaa, eli 7. kerta vankilassa, ja siellä sitten anoin niin kuin siirtoa Helsinkiin. Mun sen aikainen tyttöystävä, nykyinen vaimo, niin asui Espoossa, ja sitten tänne Turkuun ne tapaamiset oli tosi vaikeita. Joo. Siis niin pitkä matka. Ja sitten mä anoin siirtoa sinne Helsingin vankilaan, ja jotenkin ajattelin, että jos sen, kun olin sitä yrittänyt jo monta kertaa, että jos sen nytkään pääse, niin sitten niin mä en kyllä jaksa elääkään. Ja sitten mä aloin sitä niin kuin päättää, että siinä päivänä, kun tämä päätös tulee, jos on kielteinen, niin sitten mä tapan itteni. Aivan. No, mikä sinut pysäytti? No, mä olin tullut, ennen kuin tämä päätös tuli, niin pari viikkoa suunnilleen ennen sitä olin tullut uskoon tai kohdannut, rukoillut pitkään, että Jumala ilmestyisi tai antaisi merkin ja tapahtuisi jotain. Ja sitten tapahtui niin, että Jumala ilmestyi mulle puhumalla. Katselin auringon laskuja ja siinä Jumala sanoi, että tämä kaikki on Jumalasta. Niin. Ja sen, kun tämä tapahtuma oli tullut, niin sitten kuitenkin elämä ei kauheasti niin kuin muuttunut, mutta oli jo tieto Jumalasta. Joo. Ja sitten meni siitä pari viikkoa ja mut kutsuttiin sinne Terveenpäähän, missä niin kuin aina nämä kaikki viranomaisasiat hoidetaan. Ja sinne mennessä niin mä tiesin jo jotenkin, että nyt mulle tulee se päätös siitä, että joko pääsen sinne Helsinkiin siirtymään Helsingin vankilaan tai, tai joudun jäämään tänne. Joo. Ja sitten mä silloin jo heräsi niin kuin se ajatus siitä, että nyt niin kuin mitä mun elämä, että tänään ehkä mun elämä loppuu. Ja sitten mä menin sinne ja sain kuulla sen kielteisen päätöksen. Joo. Ja sitten kun lähdin takaisin sieltä, se on semmoinen odotushuone, kun mennään, missä odotetaan, niin virkailija hakee. Ja sitten kun tullaan takaisin, taas odotetaan ja pääsee niin kuin vankilan sinne sisäpihan puolelle. Ja, joo. Ja siinä kun mä odotin ja mietin sitten sitä elämäni turhuutta ja sitä. Joo. Ja ehkä siinä jo niin kuin tuli mieleen niin kuin jotenkin, että jotain Jumala jo siinä varmaan teki, mutta sitten mä kävelin sen ehkä 150 metriä ja oli kevät vaan tuli kevään tuoksu, missä Jumala, mä uskon, että Pyhä Henki niin kuin teki jotain, mikä herätti musta toivon niin kuin siitä uudesta ja miten tulee kesä ja niin kuin, ja se kevään tuntu puhui mulle uudesta ja toivosta, ja se, sillä matkalla mä niin kun tajusin, että ei mun tarvikkaan kuolla, että ei mun tarvikkaan niin kun, itsemurhaa, vaan ehkä on jotakin vielä. Kiitos Jumalalle. Se on totinen kiitos Jumalalle. Joo. Eli ensin auringon laskussa ja sitten keväisessä tuulen henkäyksessä, niistäkö ne toivo tuli? Joo, kyllä, koska ne oli jotain mulle niin kuin yliluonnollisia juttuja, mitä ei mun elämään niin kuin ollut vuosikausiin, kun käyttänyt päihteitä ja elänyt kadulla. Joo. Ja ollut niin kuin elämä mitä vaan, niin ei nämä niin kuin luonnon ilmiötkin, niin, tai pelkät kesä, kevät, syksy, talvi, niin ei niillä ollut mitään. No, elämä oli vaan yhtä samaa, ja se oli se huumeet ja
Joo. Väkivalta ja rikollisuus, eli semmoinen niin sanottu alamaailman elämä tai jotain, niin ei siinä niin kuin paljon kerennyt pysähtyä niin kuin tämmöisiin niin mahtaviin asioihin, mitä me päivittäin voidaan nähdä. Aivan. No Herra pelasti sinut armosta, ja vaikka siirtoa ei tullut, niin elämä jatkui kuitenkin. Kyllä, kyllä. No Herra valjasti sinut sitten heti myöskin käyttöönsä, ja oot ollut johdattamassa ihmisiä uskoon, mutta mitä tapahtui sitten siinä ihan alkuvaiheissa koskien toista vankia? Joo. No sitten mä olin siinä jonkun aikaa vielä siinä Kakolan vankilassa, ja sitten kerkesin myös kohdata uudelleen Herran sillä tavalla, että Jumala niin kuin, tai mä siihen asti olin lankeillut vielä niin kuin huumeisiin, mutta aina mä taistelin, että mä en niin kuin, että mä lupasin aina Jumalalle, että mä en ikinä enää niin kuin käytä näitä aineita. Mm. Ja sitten oli mennyt jo ehkä puoli vuotta, ja mä taas lankesin amfetamiiniin, ja sitten mä ekan kerran koin synnin tuntoa, missä mä niin kun sitten aloin katumaan heti sitä normaalisti, ja mä kaduin vasta sitten, kun se vaikutus ei enää ollut ja niin edespäin. Mutta tässä kohtaa mä aloin heti sitä katumaan, ja sinä yönä mä olin niin kun ekan kerran tosissaan ehkä Jumalan edestä, ei musta ole niin kun uskovaiseksi. Mm. Että tää oli niin kun tää juttu tässä näin, että mä oon yrittänyt niin kun muuttaa tapani, ja eikä tästä niin kun mitään tule. Ja sinä yönä mun nukkuessa mä sain syntyä uudesti ylhäältä, ja Jumala vapautti mut tästä huumeen himosta ja niin kuin huumeista ja päihteistä. Ja sit mä aamulla sen tiesin siitä, että mä istuin sängyllä, ihmettelin, kun olin herännyt, vaikka olisi pitänyt valvoa vuorokaus sillä huumeella, mitä mä käytin. Joo. Ja sit mä siinä katoin sätkäpussia, ja että käännän sätkän, ja siinä mä niin kuin vaan tajusin, että ei mun tee mieli tupakkaa. Ja tuli semmoinen ylistys, ja mä aloin ylistää ja kiittää Jeesusta, mitä mä en ollut vielä tehnyt koskaan. Mä olin aina rukoillut jotain kotia rukouskirjaa ja näin. Just. Ja puhunut kyllä Jeesuksesta, mutta sitten mä olin syntynyt uudesti ylhäältä, täyttynyt pyhällä hengellä. Ja se niin kuin toi niin kuin todellisen muutoksen mun elämään. Sen jälkeen sitten mä oon kertonut Jeesuksesta. Aivan. Ja sitten mä pääsin vähän sen jälkeen semmoiseen käyrän työsiirtolaan, menin opiskelemaan sinne puutarhuriksi. Ja siellä mä oikeastaan, tämä Kari, mihin tämä liittyy, tämä tapahtuma, niin oli ensimmäinen kaveri, jonka mä sain johtaa Jeesuksen tykö. Aivan. Ja se oli aika kova juttu, koska niin kun mä menin sinne vankilaan, niin mä sain semmoisen yhden hengen huoneen. Kun mä pyysin sitä, mä kerroin, että mä oon uskovainen ja mä haluan lukea Raamattua, ja kaikki ei ehkä niin kuin hyväksy sitä, ja mä en katso telkkaria. Tai ne oli niitä, mitkä mua ennen sitoi, ja mä halusin niin kuin kaikesta siitä eroa. Joo. Ja sit mä sain sen huoneen, ja vartijat lupasivat okei. Okay, mutta sit yksi päivä, kun mä tulin koulusta, mä ihmettelin, että tänne on muuttanut tää Kari. Just. Ja sitten kysyin vartijoilta, että mitä tämä niinku tarkoittaa, että te lupasitte mulle. Ja sitten ne vaan sanoi, että ne ei puhunut Karin rikoksesta mitään eikä näin, vaan ne vaan sanoi, että mä koettiin, että sä oot ainoa, kenen kanssa niinku voidaan asuttaa tätä just miestä. Ja en mä sitten siinä, mä ajattelin, että ehkä se on niin arka tai jotain, että en tiedä, mikä tämä juttu on. Ja joo. Sitten meni joitakin aikoja, ja mulle tarjoutui siinä vankilan sisällä niin kuin mahdollisuus muuttaa toiseen. Niin kuin, siellä oli semmoisia asuntoloita, missä oli sanotaan 6-16 henkeä niin kuin vankeja asumassa. Ja mä sain sitten tämmöisen mahdollisuuden muuttaa pienempään tupaan ja siellä sitten semmoisen aika hyvään selliin, koska siinä oli 2 ikkunaa. Niin se oli tämmönen. Joo. Ja sitten tietenkin mä halusin sinne muuttaa ja mutta sitten heti seuraavana niinku päivänä, kun mä menin käymään sen Karin niinku tykönä, me oltiin jo tutustuttu ja tultu ystäviksi, niin mä menin sitten tervehtiin sitä sinne. Ja heti kun mä astuin siihen niiden tupaan tai siihen parakkiin, niin siinä oli semmoinen tosi raskas ilmapiiri, ja ne kaikki muut vangit oli siinä niinku kyräilemässä jotain, ja sitten osoitti mulle seinään lappua, että kato mitä tämä Kari on tehnyt. Just. Ja siinä oli sitten
juttu, että hän on niin kuin saanut raiskauksesta tuomion, että hän on tehnyt tämmöisen rikoksen. Ja mä sitten niin kuin koin sen, että ne niin kuin suunnilleen lynkkaamassa ja halusi mut niin kuin mukaan siihen, että nyt lähdetään, hakataan se ja niin edespäin. Ja varmaan henkikin voitaisiin ottaa. Ja, eli tämmöinen valtava niin kuin hyökkäys tätä ihmistä kohtaan. Ja no mä sitten heti niin kuin puutuin siihen, että ei se ole oikein kuitenkaan, että se ei niin kuin hyödytä niin kuin mitään. Ja mut tietenkin tunnettiin, kun mä olin entinen niin kuin väkivaltarikollinen myös, niin se oli ehkä vähän yllätys ja ehkä siksi, vaikka mua pelotti ihan älyttömästi se tilanne, kun mä tiesin, että se ei ole niin kuin oikein, mitä ne tekee, mutta silti ne odotti, että mä oon mukana myös siinä tietenkin. Ja sitten, että mä joudun itse niin kuin kans niiden kohteeksi, jos mä puolustan. Mutta kuitenkin mä uskon, että Jumala antoi mulle rohkeuden ja ehkä se mun menneisyys vaikutti myös, että ne ei heti niin kuin hyökännyt mun kimppuun. Ja sitten mä menin sen Karin tykö, ja koska mä koin, että nyt se luulee, että mä oon sen takia hylännyt sen. Ja mä oon itse joskus lapsena jo mut on hylätty, niin se oli niin kuin mulle semmoinen tosi kova juttu, kun mä tiesin, että Jumala vihaa hylkäämistä. Ja nyt mä ajattelin, että mä oon itse hylännyt. Ehkä ensimmäisen lähimmäisen, mihin mä oon uskossa aikana tutustunut. Ja sitten mun oli mentävä sen tykö ja sanoin, että mä en niinku muuttanut tästä sen takia pois. Mä en olisi muuttanut ollenkaan, jos mä olisin tiennyt sun niinku rikoksen. Ja sitten en osannut muuta sanoa siinä ja lähdin pois, menin sinne omaan tupaan ja menin rukoilemaan sinne. Ja sitten meni vessaan rukoilemaan, kun se oli ainoa, mihin ei vartijat tai mitkään. Et mä sain olla ainoa paikka, missä ei ollut oikeasti rauhassa. Ja oli jonkun aikaa rukoillut ja tuli vaan niin kuin Jumalan läsnäolo niin voimakkaasti siihen tilanteeseen, että mulla tuli niin kuin hätä, että mitä siellä nyt tapahtuu, koska Jumala on niin näin voimallisesti tässä läsnä. Ja sitten oma ajatus oli heti, että nyt ne varmaan on sitä lynkkaamassa siellä. Ja mä juoksin sitten sinne. En muista juoksinko, mutta kiireellä menin joka tapauksessa sinne toiseen tupaan. Ja kun mä menin sinne, niin oli vaan niin kuin valtava niin kuin rauha ja hiljaisuus. Ja ei ketään näkynyt missään. Mä tietenkin vähän häkellyin, että eihän täällä olekaan mitään niin kuin hätää. Ja kuitenkin se hämmensi mua edelleen, että oli niin hiljasta, että mitä tämä tarkoittaa. Ja sitten menin sen Kari huoneeseen ja se Kari edelleen istui siinä murheellisena ja masentuneena. Ja sitten menin vaan sen viereen ja siinä hetkessä mä sain kysyä häneltä, että haluatko sä Kari antaa elämäsi Jeesukselle, että hän voi niin kuin pelastaa sut tästä tilanteesta. Ja niin, Kari halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Ja todella Jumala antoi niin kuin yliluonnollisen rauhan hänen elämäänsä ja vapautti niin kuin siitä häpeästä ja pelosta. Ja mä uskon, että ei vapauttanut siitä vastuusta sen teon tai ei tehnyt mitenkään, että ei olisi mitään tapahtunut. Vaan niin kuin sillain oikealla tavalla hän sai kuitenkin niin kuin Kristuksessa elämän. Aivan. Ja todellisen elämän. Ja se vaikutti jopa niin voimakkaasti, että se sitten illalla, kun piti mennä vartijan eteen ja siinä oli ne muut vangit, niin sitten Kari seuraavan päivän sanoi, että hän ei käsitä, että hän ei pelottanut yhtään tai hävettänyt niin kuin yhtään, vaan hän pystyi olemaan siinä. Joo. Ja sitten pitkän aikaa sen jälkeen hän oli 1,5 vuotta siellä vielä ja ei tullut semmoisia tilanteita, missä olisi hän väkivallalla kohdeltu tai niin kuin, se ei ollut mitenkään julkinen asia siellä. Et jotenkin Jumala niin kuin otti varjeli kokonaan tämän aivan miehen niin kuin siinä tilanteessa. Kyllä. No se varmaan tuntui hienolta olla auttamassa toista uskon tielle. Joo, se oli tosi mahtavaa. Ja vaikka on tämmöinen rikos niin kuin kysymys, niin Jumala varmaan näytti, koska mä ennen itse ollut tosi väkivaltainen ja tämä ei olisi niin kuin tullut kysymykseenkään. Joo. Niin Jumala niin kuin heti, kun nyt mä teen vankilatyötä ja tapaan kaikenlaisia ihmisiä edelleen siellä, niin Jumala heti siinä niin kuin osoitti mulle, että hän rakastaa kaikkia ihmisiä henkilön katsomatta. Aivan. Että se ei, että Kristus on sovittanut ristillä koko maailman synnit ja myös mun synnit ja hänen synnit ja oli sitten mitä ikinä vaan tapahtunut. Kyllä. Ja se Jumalan armon kohtaaminen vie tietenkin, se niin kuin vie
ei tule niin kuin semmoinen vääränlainen ylpeä vapaus tai joku vaan nöyryys siitä, että on todella saanut anteeksi ja uuden mahdollisuuden. Mm. Eli en usko, että ne ihmiset, jotka Jumala vapauttaa vaikka mistä, niin lähtee jatkamaan sitä enää. Niin. Vaan oikeasti ottaa vastuun elämästä ja vastuu uuteen elämään, saa uuden mahdollisuuden. Herra opetti sinua myös, mitä tarkoittaa esirukous, ja laittoi sut kerran täpärässä tilanteessa rukoilemaan vaimosi ja vaimosi puolesta. Joo, ja itse asiassa mun poika Janne oli silloin jo saanut alkunsa, että oli kohdussa kyllä. Mm, aivan. Ja tämäkin oli semmoinen niin käsittämä, tai ensimmäinen oikeastaan semmoinen oppitunti mulle, niin kuin miten Jumala oikeasti on elävä Jumala ja niin kuin näkee ja tietää kaiken. Mm. Ja Outi oli käynyt mua tapaamassa siellä käyrässä ja sitten lähti kotia sieltä ja meni eka bussilla Aura ja siitä sitten, tai siis tuonne Aurasta sinne Turkuun bussilla ja sieltä junalla Espooseen. Ja, ja aina se oli jotain 7 aikaa illalla, kun Outi oli kotona. Joo. Ja sitten hän soitti mulle soittopyynnön ja se oli niin kuin aina se sama kuvio. Että meni sama, sinne kiloon jäi pois ja sitten meni kotiin ja soitti mulle, että hän on päässyt kotiin. Just. Ja sitten nyt tällä kertaa, niin mä olin sitten joskus vähän viiden jälkeen olin lukemassa Raamattua. Siis vaan olin... Silloin oli hyvä aika vankilassa lukea Raamattua, ja luin paljon Raamattua ja silloinkin luin vaan Raamattua ja ihan niin kuin ei ollut mitään hätää tai huolta, mutta yhtäkkiä ihan samalla tavalla itse asiassa kuin tämän Karin kohdalla, niin tuli vaan niin kuin Jumalan rauha, vaan niin kuin niin Pyhän Hengen läsnäolo tuli siihen ja mä aloin rukoilemaan. Ja niin kuin Outin puolesta ja sitä, että Jumala pelasi. Mä niin kuin rukoilin vaan, että niin kuin tosi voimakkaasti sitä, että Jumala pelasta niin kuin Outi. Just. Enkä mä muista sitä rukousta kauheasti, mutta mulle tuli itselle siinä, niin kuin, mä ajattelin, että mitä tää on, että mistä niin. Outi pitää pelastaa, että mitä tää niin kuin tarkoittaa. Ja mä rukoilin, mutta mä sitten tietenkin varmaan vaikka kuinka kauan rukoilin ja sitten mä aloin odottaa koko ajan, että tulisi nyt se kello vähän yli 7, että silloin ei ollut kännyköitä. Aivan. Siis piti odottaa, kun pääsi sinne kotiin ja lankapuhelimeen. Ja no sitten ei kuulunut sitä soittoa ja mä yritin soittaa kotiin sitten siitä puhelinautomaatista. Ja mulla oli kauhea hätä ja huoli siitä, että mitä niin kuin tää on. Ja sitten vähän ennen 10 mulle tulee soittopyyntö, niin Outi soittaa sinne vankilaan, että mä soitan kotia. Ja just. Ja sitten hän kertoo, että he normaalisti meni sillä pendoliinolla, kunnes oli, ja sitten oli kauhea niin kuin rankkasade. Joo. Ja sitten tämä juna pysähtyi, ja sitten ne meni pitkä aikaa, se oli pysähdyksissä. Ja sitten jonkun ajan päästä kuului kondyktöörit niin kuin sanoi, että ne hetkiä he korjaa niin kuin jotain vikaa. Ja sitten juna taas lähti liikkeelle ja meni niin kuin hiljaa eteenpäin jonkun matkaa. Joo. Ja taas se juna pysähtyi. Sitten seuraavan kerran, kun ne sai tiedon, niin sitten ne sanoi, että tämä niin kuin toi rata on sortunut sen junan edestä. Aivan. Ja sitten siksi ne kuljetetaan bussilla sitten kotiin. Joo. Ja mä uskon, ja mä oon ihan varma, että Jumala pysäytti sen junan siis silloin ensin. Kyllä. Kun se sade, mä oon paljon sitä miettinyt, että mitä siinä, että miksi niin kuin Jumala on. Sitten mä ymmärsin, että no Jumala pysäytti sen junan Outin takia ja Jannen takia, joka oli kohdussa. No Raamatusta me voidaan löytää kohtia kyllä, missä Jumala on yhden vanhurskaan tähden pelastanut. Että jos siellä on edes yksi, esimerkiksi Lootin kohdalla, he lähti sieltä pois ja kaupunki tuohon. Mä uskon, että ainakin sen takia ne kaikki muutkin ihmiset pelastui sinne junassa, kun Outi oli. Ja kun Jumala pysäytti sen junan, joku on sanonut mulle, että sehän sortui vasta sitten myöhemmin. Niin. Että sehän olisi kerännyt mennä se juna siitä. Mutta mä ymmärrän sen, että se olisi sen junan painosta sortunut jo aikaisemmin se rata. Aivan, niin että pelkkä vesi lopulta huuhtoi sen radan siinä vaiheessa. Kyllä. Kyllä. Että se oli niin lähellä. Ja siinä mä niin kun
Mulla oli sitä vaikea pitkään. Mä ajattelin, että miten mä niin kuin pystyn samaan aikaan, kun se tapahtui vähän yli viisi, niin kuin rukoilemaan. Se oli 96 vuonna ja se oli varmasti lehdissä siis. Aivan. Koska silloin se pendolino ei ollut kauan vielä edes ollut. Joo. Ja siksi varmaan se rata oli aika heikko tai jotain, en tiedä. Kyllä. Mutta että Jumala niin kuin vaan näytti mulle, että kun me rukoillaan, niin hän toimii. Ja se ajankohta kaikki oli niin kuin just aivan kohdallaan. Ja sitten hän myös erityisesti laittoi sinut rukoilemaan tässä tilanteessa. Kyllä. Aivan. Kyllä. Valtava Jumalan armon osoitus. Kyllä. Kerrot myöskin, että olit kokenut ihan armossa uudistumisen noin 5 vuotta uskoon tulon jälkeen. Joo. Olet avoimesti kertonut, kuinka uskovakin voi mennä takaisin syvälle. Kerropa noista hetkistä ja miten niissä löysit Jumalan avun. Joo. Eli mä olin varmaan ollut 5 vuotta suunnilleen uskossa. Ja oli sitten, kun mä tulin uskoon, mä olin sen jälkeen vielä 3,5 vuotta. Melkein 4 vuotta, 3,5 vuotta varmaan vankilassa. Ja sitten kun mä vapauduin ja olin monenlaisissa töissä ja sitten ei elämä ollut niin kauhean helppo. Outi opiskeli vielä eläinlääkäriksi silloin ja sitten niin kun oli monenlaista niin kun paljon ahdinkoa ja sitten myös sen menneisyyden kaikki niin kun oli paljon asioita, mitä muut ihmiset ei seurakunnassa ja muualla nähnyt niin kun sisäisen elämän taisteluista. Koska silloin oli niin lähellä kuitenkin vielä se menneisyys. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa mä tein seurakunnassa työtä ja silloinkin oli itse asiassa vanveissa jo. Tai toin siellä perjantai-kodilla vapaaehtoisena paljon. Ja aivan. Mun elämä täyttyi kaikenlaisista tehtävistä. Samalla mä ajoin kuorma-autoa, millä mä sain niin kuin ruoan meidän kotiin. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi tuntua, että ei aika riitä eikä jaksa tehdä mitään enää. Vaan niin kuin väsy kaikkeen. Ja suuri väsymys mulle ehkä tuli siihen, että niin kuin perheeseen. Meidän perheessä ei ollut, meillä ollut mitään ihmeellisiä riitoja tai mitään sen ihan niin kuin peruselämää. Mutta sitten jotenkin vaan mä niin kuin sisäisesti väsyin niin kuin kaikkeen. Aivan. Ja sitten yksi perjantai, kun mä tulin töistä kotiin, niin mä vaan sanoin, että en mä niin kuin jaksa tätä. Niin kuin tätä koko elämää. Ja mä ajattelin niin, että mä lähden tästä ja vedän pääni täyteen ja palaan niin kuin sinne. Ei välittänyt niin kuin itsestään eikä muista, ei mikään enää kiinnostanut. Joo. Ja sitten mä lähin ryyppäämään ja koko sen illan sitten ryyppäsin sinne aamu asti ja tuhlasin kaikki meidän rahat, mitä tilillä vaan oli ja loput jaoin sitten semmoisille juopoille ja narkomaaneille, ketkä oli niin kuin ollut joskus perjantai, mutta mä olin auttanut perjantai-kodilla. Just. Et se oli niin kuin, jotenkin mä olin niin pettynyt kaikkeen siihen silti, että miksi nämä ihmiset tekee ja miksi mä teen tämmöistä. Ja samaan aikaan mä ajattelin, että ei ole mitään niin kuin väliä eikä merkitystä. Sitten mä istuin siinä asemalla, mä olin niin kuin menossa sinne asematunneliin ja jotenkin mä istuin siinä ylhäällä vielä, mietin, oli jo aamuja, että junia meni jo Espooseen ja niin kuin tavallaan mä kävin sitä, että meenkö mä kotiin vai niin kuin, ja sitten mä ajattelin, että taas se kaikki alkaa vai että ei mitään niin kuin hyödytä mennä. Niin. Ja sitten siihen tuli semmoinen uskovainen mies, käveli ohi, se meni varmaan töihin tai jotain ja silloin, se on hyvä veli, mutta silloin mielenterveysongelmia sille, että se on monta kertaa ollut sairaalassa. Joo. Ja sitten se tuli siitä mun ohi ja sanoi, että miksi niin kuin me tunnettiin, sanoi, että miksi sä Jumalan palvelija täällä kännissä istut, että sun pitäisi niin kuin palvella Jumalaa. Ja sitten mä ekana heti ajattelin, että mikä säkin oot niinku sanomaan, kun itse säälissäni siinä, että kun et tiedä mikä mun olo on ja mitä on tapahtunut. Mutta samassa mä niinku jotenkin kuitenkin samaan aikaan mä ajattelin, että miksi se sanoi noin, että mistä se tohon tuli mulle näin sanomaan. Ja sitten se jatkoi vaan töihin suoraan matkaa tai minne olikin menossa. Ja kuitenkin mä sitten ajattelin, että nyt mä lähden tuonne asematunneliin ja lähden siitä sitten jonnekin metrolla tai jotain, niin kuin hakee huumeita tai jotakin, en tiedä, muista sitä. Ja sitten kun mä olin menossa siihen liukuportaisiin alas, niin sitten Pyhä Henki
vaan tuli siihen hetkeen sanomaan, että Ari, jos sä meet tonne alas, niin mä voin pelastaa sua. Ja se oli niin voimakas, niin kuin Jumalan puhe mulle, että mä pysähdyin siihen niin kuin paikkaan. Ja oikeastaan mut pysäytti se, että Jumala onkin niin kuin edelleen mun kanssa. Että Jumala välittää niin kuin musta edelleen. Ja samalla mulla tuli mieleen se Daavidin ja Naattanin, profeetta Naattanin kohtaaminen, missä tulee Daavidin tykö ja osoittaa sen, että sinä olet se mies. Eli tuo Jumalan sanan Daavidille, Daavidin on tehtävä parannus. Ja mä en mennyt sinne alas, vaan siinä hetken niin kun itkin sitä ja Jumala niin kun nöyryytti mun sydämeen. Mä en enää miettinyt niin kun mitään, että mitä oli tapahtunut tai mitä olisi tulossa tai kaikki rahat on mennyt ja kaikki niin koko perheen niin rahat ja kaikki, vaan sitten mä vaan päätin ja menin kotiin. Joo. Mutta se oli mulle niin valtava, niin kun se tuli se Jumalan niin kun pelko silleen terveesti, ekan kerran se Jumalan pyhyys, että kuin niin kun suuri Jumala on ja kuin se välittää ihmisestä, että se niin kun siinä viime hetkessä niin kuin tarttu musta kiinni. Joo. Ja sanoi vielä, että älä niin kuin astu sinne, että ei ole paluuta enää. Aivan. No sit mä oon miettinyt monta kertaa, että miksi ei olisi voinut pelastaa, mutta ehkä Jumala näki, että mun menneisyys ja kaikki se yhdessä olisi ollut niin kuin semmoinen, että mä en olisi enää voinut uskoa. Aivan. Tai pystynyt itse niin kuin löytämään anteeksiantoa itselle tai omille teoille. Niin kuin Jumala tietenkin aina on valmis niin kuin pelastamaan meitä ja antamaan meille anteeksi uudelleen ja uudelleen. Mutta joskus ihminen voi paatua niin ja paaduttaa itsensä niin, että hän ei enää voi kuulla sitä armon sanomaa. Kiitos, kun olet tämän rehellisesti jakanut ja toivoit vielä, että luen tämän Daavidin ja Naatanin kohtaamisen toisen Samuelin kirjan 12. luvusta. Silloin Naatan sanoi Daavidille, sinä olet se mies. Näin sanoo Herra Israelin Jumala, minä olen voidellut sinut Israelin kuninkaaksi ja pelastanut sinut Saulin käsistä. Minä olen antanut sinulle herrasi linnan ja syliisi herrasi vaimot. Myös Israelin ja Juudan heimot minä olen myös antanut sinulle. Ja jos tämä olisi vähän, minä antaisin sinulle vielä paljon muutakin. Miksi sinä olet halveksinut Herran sanaa ja tehnyt sellaista, mikä on pahaa hänen silmissään? Heettiläisen Uurian sinä olet surmannut miekalla, olet tappanut hänet ammonilaisten miekalla ja hänen vaimonsa olet ottanut vaimoksesi. Tästä lähtien ei miekka tule milloinkaan väistymään suvustasi, koska sinä olet halveksinut minua ja ottanut vaimoksesi heettiläisen Uurian vaimon. Näin sanoo Herra, katso minä nostan sinulle onnettomuuden omasta perheestäsi ja otan sinun silmiesi edessä vaimosi ja annan heidät toiselle ja hän makaa sinun vaimoisi kanssa päivän valossa. Sinä olet tehnyt tekosi salassa, mutta minä teen tämän koko Israelin nähden ja päivän valossa. Silloin Daavid sanoi Naatanille, minä olen tehnyt syntiä Herraa vastaan. Naatan sanoi Daavidille, niin on myös Herra ottanut pois sinun syntisi, etkä sinä kuole. Herra on ottanut sinun syntisi pois, niin kuin minunkin synnit pois. Armo on kohdannut ja kiitos, kun olet jakanut rehellisesti elämääsi. Rukoillaan vielä lopuksi. Kiitos. Kiitos kaikki valtias siitä valtavasta armosta, joka sinun ristiltäsi virtaa. Kiitos, että sinä tiedät elämämme tilanteet. Tiedät nekin hetket, kun epätoivo meinaa vallata ja pimeys täyttää mielen. Herra, kiitos, että sinä olet armollinen Jumala. Sinä näet jokaisen hetken, tunnet meidän jokaisen ajatuksen. Kiitos veljestäni Arista, kiitos, että olet häntä auttanut ja hänet nostanut. Ja kiitos, että tämä sama armo on meitä jokaista kohden, me kaikki tarvitsemme sinun armoasi. Herra, ylistys ja kiitos sinun rakkaudestasi. Kiitos siitä toivon sanomasta, joka Herra sinulta meille virtaa. Kiitos kaikesta hyvyydestäsi, Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen.